No niin, terve vaan kuule katsojille, meikäläinen on Pottuus ja jatketaan tällä kertaa vähän lisää tapsia. Me viimeksi jätin tähän johonkin, no uuteen mestaan, just saatiin uudet tyypit käyttöön, eli saatiin Bardias, Quire, Archer ja Priest ja Knight, ja katapulttien kuningasta käyttöön. Mutta lähdetään sitten tällä yrittämään ainakin tuhoamaan nyt seuraavia jäiä. Täällä on toivottavasti Spearman ja Shield jäiä, niin kokeillaan nyt jollain tuhota näitä. Tätä voiko mä laittaa tämän äijä tänne ylös? Mä voin laittaa tämän äijä tänne ylös, mutta jääks ne sinne ylös? Ne ilmeisesti... En tiedä... Okei. Ne ei jää sinne ylös selvä, eli teitä ei kannata laittaa sinne. Voikaa tätä komentaa mitenkään, että jäästi sinne ylös. Koska minä mielellään haluaisin, että sinä pysyisit siellä. Mutta sä et luultavasti pysyisi siellä, no se ei todellakaan pysyisi siellä, no selvä. No, laittaa pari knightia, mä en tiedä mitä priisti tekee, laittaa yksi semmonen. Mä en tiedä, laittaako tuon vaan niinku kuolemattomaksi tuo äijä. Eli kaksi knightia vastaan, kaikki nuo. Tämä luultavasti ei tule toimimaan, varsinkin jos tuo meidän priisti ei pysy perässä, vaan se hetkinen, että hän toimii. Mitä ihmettä, kaksi knightia plus priisti voitti nuo kaikki. Okei. Okay. Nyt tulee vähän friendly fireikin siellä. Selvä. Mega OP. Kokeillaan nyt tehdä tällä, että yksi knight, mutta sitten laitetaan priestejä joku 8000 tänne. Mä en tiedä, onks tää se mitä mä luulen tämän alan, mutta mä en periaatteessa tarvitse sitä, että on periaatteessa kuolematon tuo äijä. No ihan varma tarkoittaako tuo just sitä, mutta ainakin pahasti vaikuttaa sille, että tuo tarkoittaa just sitä. Ja voi sanoa, että on nyt tää mega OP. Mitä ihmettä, ne on niinku oikeesti ei maha yhtään mitään. Se on vaan kunnon MVP, tää on kirjaimellinen jumala tuo äijä. Selvä, easy. Easy, aha, nyt mentiin uuteen paikkaan, täällä ei oo ballistaa. Pitäis kokeilla katapultteja. Katapultteja just knightin. Jahas. Jahas. Sulla on pikkusen kiire. Hurry up. Voi ei. Voi, sä oot suoraan siinä tulilinjalla. Nonni. Se meni melkein hyvin. Okei, me tarvitaan jotain muuta. Laitteko Bardea vaan juoksemaan tonne? Eikö vittu Bardethan niitä soittaa? Eipä laitteko. Laitais Quirea. Jos nuo ampuu suoraan nuo. No tällä kertaa se ei toimi niin hyvin kuin viimeksi. Meillä on vielä yksi katapultti hengissä toisteksi. Mitä? Pikkuinen friendly fire tapahtui nyt nimittäin. Mulla kuoli kolme äijää, kun omat löintä selkää. Ei vitsi. Katapultti, you can do this. Sun on pakko tuhota sen. Hyvä. Ja nyt näitä pitäisi tuhota tuo. Elä. Okei, hyvä. No niin, se oli siinä. Mahtavaa. Minä, että ei vitsi, se kääntyi suoraan tuorepäin ampunimella, se hävitti, mutta ei sentään. Kaikki meni hyvin. Nyt siellä on Minotaurea. Tämä on itse asiassa semmonen äijä, mitä mäkin kokeilin aikaisemmin just. Silloin ekassa kentässä, toki se ei ollut näitä introduction kenttiä. Kukalla sitä kuningasta isketään miljoonan priestiä sen selkään. Kukalla sitä taktiikkaa, mitä se teki aikaisemmin se. Se. Oi paska, minä tarvitsen tulla meidän selässä. Mun pitää vähän niinku peli teki aikaisemmin. Tämä ei oikein toimi, tuo Minotaur on tulla meidän selässä tuhoamassa kaikki. Okei. Okay. No hetse, tämähän toimii, jos tuon vaan kipittää tuon meidän kuningas tuonne ja suojelee meidän priistää. Sekä on siinä. Yksi lyönti, no niin. Mega OP combo. Priistit on niinku ihan mega OP. Miksi semmosia olemassa, vaikka nyt me ei voi käyttää nää priistejä. Iski tästä Zeus. Have fun. Fuck. Jaha, no, se ei... Se ei ihan toiminut niin kuin sen piti toimia, mutta perhana. Kala Snake Archereet sitten. Ja mä muistaakseni aika hassuja tapauksia. Mä niinku nimestäkin päätelen, mä ampuu käärmeitä. Siis nuo ampuu tuolla kilometrin päästä, ne tappaa meitä ilmeisesti yköisellä. Kyllä. Tappaa meitä yköisellä. No, sieltä pääareita aika myös tarvitaan. Sitten isketään se Zeus tuonne jonnekin taakse ja sitten isketään vaikka hopliittejä sitten. Kyllä silti kuolee.
Mutta tämä seoksen pitäisi Pertsä pystyä tuhoamaan, sitten vaan ammut seosta yhdellä patilla. Okei, me hävittiin tää. Me ei päästä tarpeeksi lähellä noita äijä. Okei, hyvä. Lyö! Elä! Heitä! Vielä pari! Osu kahdesti vielä! Eikö mulla vielä kaksi äijää tuolla? Hyvä. Hetken, tuli pikku friendly fire. Ei vitsi. Elää häviä nyt! Eikö mulla vielä toinenkin äijä? You can do this, Zeus! Yes! Hyvä Zeus, mahtavaa. Oli se vielä yksi herra normia äijäkin jäljellä. Nyt niillä itse OS noita... Mitäs nuo on? Mä en ihan varma. Kokeillaan tähän kaksi Zeusta. Ja... Näitä pari tuomasta. Tämä on semmoinen aloittamaan, pitäisi olla ihan easy biisi, mutta... Tiippa siitä nyt taas, kun mä en tiedä, mitä nuo isot äijät on. Ja me hävittiin. Okei, no se ei ollut aika easy homma. Ui, suoraan maahan, se on vielä kaverikin. Ei ollutkaan, mutta sillä oli kaveri vielä välissä. Itse siellä kyllä analapulla kaveri välissä. Okei, tuon ei toiminut. Entäpä sitten pari Snake Archeria? Keskelle vaan kaksi. Tämä toimii ehkä vielä vähemmän kuin äsken. Jep, ei toimi. Entäpä sarissoja? Mitenkä hyvin on toimii kilpiäjää vasta? Sitä minä en kyllä tiedä. Hetkonen, nyt mun ehkä pitää taktikoja vähän. Mitä laittaa, mä laitan molemmat seukset samalle puolelle. Sitten mä laitan nuo hoprissa pöprössit tuonne samalle puolelle. Ui, tuo näyttää näin ilkeälle. Elikkä työmettä sinne ja työmettä sitten tänne toiselle puolelle. Jos kaksi seosta nyt saisi tapettua kuitenkin nuo äijät, niin olisi aika mekaa hyvää. Aha. Aha! Nuo on muuten aika äkäs. Se on kiinni siinä! Oi! Seos on tuossa kirveessä kiinni. Elä lyö minun seoksella! Ei! Elä! Mitä? Eikö nuo kuole? No... Mega OP. Millä minä nuo tapaan? Onko vain jumalaton ylivoima? Noniin! Mitäs nyt tapahtuu? Tulee Mega Spearmanit täällä. Nyt pitäis olla easy win perhana. Ei näköjään se laatu vaan se määrä. Se meni aika helposti jo nimittäin. No, nyt mulla on vielä enemmän rahaa kuin äsken. Tähän vielä enemmän näitä sitten. Noniin, koettakaa se voittaa. Vai sitten niillä on archereita, voi kaakka. No ei ne kyllä silti voi voittaa tää. On sen verran nimittäin nyt archereita paikalla, että... Ei archereita kun... Hävitäkö me tämän? Sen verran spearmaneja paikalla, niin muuten pääsin läpi tosta. Voi ei. Ne on jumissa niinku toisissa noissa äissä. Tämä on ehkä mennyhän silleen niinku tämän piti mennä. Come on guys, menkää! Ei! Oikeesti hävittiin tämä vielä. Ei, sankari ei mene! No, se oli siinä sitten. Okei, elikkä... Tonte ei ihan toiminut. Mä voin klärätä vaan tuolla. Hienoa. Medium army. Siis minun koko vaan nuitte koko. No on melko varma, että tämä pitäisi toimia. Vai siis ne jäätyy instanaan. Ja ne näköjään ammu. Tai ampuu, mutta erittäin hittästi. Okei, se ei toimi. Mahtavaa. Tässä tuommoinen ja sitten pari seosta sinne väliin. Mä en tiedä, että mä koko ajan vaan työntää seosta tänne, mutta kun se vaan toimii. Ja sitten tuolta meidän flänkkiporukka. Noniin. Huolivat, että ne osuu ilmeisesti kavereihinkin vähän nuo seokset. Voihan nyt kuolla nuo isot äijät, niin kaikki on hyvin. Kun musta tuntuu, että nuo seokset ei oikein tee niihin isoihin äijiin mitään. Siinä on kestää ihan älyttömästi damakea. Kaikki muut on kuolevat, siinä on isot äijät. Onko ne niinku immuuneja ukkosella vai mitä ihmettä? Kattokaa nyt! Ne on varmaan immuuneja ehkä sähkölle. Niinku ihan oikeesti. Eihän tässä mitään jää. Ne on oikeesti varmaan immuuneja sähkölle. Toivottavasti muuten mennyt hemmetin hyvin, mutta ei oikein mennyt. No tässä laittaa pari ballista tänne taakse. Jos ne ei osu vaikka näihin, niin olisi hemmetin hyvää. Nyt tulee friendly fire varmaan ihan älyttömästi. Okei, no sen ei taas mennyt ihan kuin elokuvissa.
No niin, pallista, ampukaas. Hyvä, se kuuli pari. Okei, hävittiin. Haa, entä minotaureja? Ottaa pari minotaurin juokset tuolta ja sitten lisää sarissoa tänne selkään. Go Minotaur, go! Tätä silmistä ollaan hyviä. Aha, sillä on kädessä yksi äijä. Oho, mä en tiedäkään, että niillä on tommonen charge. Mitä ihmettä on? Ja tämähän tuli helppo voitto, Minotaur näköjään OP. No vaan pitää kädessä niitä äijää hakkaa niillä sitten. Käyttää niinku nyrkkelysäkkinen noita. Tai itse nyrkkelyhanskonen säkkinen. Miten sillä on vielä hengissä? No, se meni helposti. Oho, nyt sillä ottaa laivaa jo. No, toimikohan näihin ballista? Mä en oikein tykkää sitä ballista. Se jotenkin niinku vaikuttaa tosi underpowerilla, sanotaanko näin. Ampukkee! Ampukkee! No hyvä, siellä nyt kuoli ainakin niinku ne laivat, mutta sitten niillä on vielä nuo äijät nyt melojen kanssa tuolla. Nyt tulee friendly fire nimittäin, vaikka siinä on kuollut jo. Okei, ei me tuolla voita. Selvä. Uusi taktiikka. Ah, eikö mä saa tehtyä ennäköjään? Siinä on uusi taktiikka. 3 minuuttia jäässä, muut on Spearman taakse. Siis nuo laivat niinku hylemmittää päälle tuolta, jaa. No yksi Minotauri kuoli, mutta sitten mulla on nää Spearmanin tilalle. Musta tuntuu, että ehkä mulla meloilla onnistu tappaan mun Minotauri. Ja mun Spearmaneen. Sillä on taas nyrkkelyhanska täällä päällä. Vitsi, tämä on kyllä mahtavan näköistä. Varmaan kiva, kun tuo Minotauri niinku ottaa nyt kaverit vaan niinku käteen ja tulee niillä hakkaamaan sua hengiltä. Noin. Introduction campaign meni siinä. Mahtavaa. Nyt täällä ilmeisesti sitten vielä lisääkin kampanjien jäljellä. Mutta eiköhän tässä semmoinen taikatemppu, että jätetään se kampanja sitten seuraavaan kertaan. Eli kiitoksia vaan kahtomista. Muistakahan kommentoida, tykätä ja supata mun kanavalle sitä, mitä semmoista vielä on tehnyt. Ja nähdäänpä seuraavassa videossa, eli se on moro.